Oho, moi vaan kaikille, se on Tomska täällä ja kysymys-vastaus-videon parissa. Joo, aloitetaanpa. Haukkuko sua kukaan koulussa? Tällä hetkellä ei. Jonne kysymys, Megaforce vai ES? ES. Vaikka kummatkin on sama. Niin. Milloin sä oot lasit? On ollut milloin 6-vuotiaasta asti. Miksi oot läski? En ole. Mitä? En ole läski. Kokis vai Fanta? Kokis. Onks sul Ask FM? Ei oo. ES vai CS? CS. Distaako sua koulussa? XD. Ei tällä hetkellä. Miksi heilut aina sun videois ja hankaat sun naamaa? Miksi sun tukkan on rasvanen? Käytkö salilla? Onks sul muija? Ootko poika? Minä en heilu paljon minun mielestä minun videossa. Ja minun tukka ei ole rasvainen. Käytkö salilla? No, en oo nyt käynyt kyllä. Pitkäaikaa syksyllä kävi pari kertaa. Onks sul muija? Ei. Ootko poika? No ei kun tyttö. Mitä laulut 4K spessuks, jos se siis on lauluvideo? Joo, on lauluvideo ja mä laulan jotakin Robinia tai Iisa Kellyottia. Jos olisit sängyssä, jossa nukkuit keskellä, oikealla puolella homo ja vasemmalla puolella kuumana, niin kummalle kääntäit selkäsi? Oikealle puolelle. Oliko tänään laituspäivä vai miksi pelkkiä hedelmiä? Koska hedelmät ovat hyviä. Milloin olisi kokkinurkkaus? En minä tiedä oikeastaan. Silloin kun on joku kaveri tässä ja kuvataan. Mr. Tomska, mitä vittua? No, vittua se siellä. Pidätkö itsees läskinä? En. Paljon painat? 61 kiloa. Sama kysymys. Miksi sulla on rillit? 2.D. Koska mulla karsta. En tiedä auttaako nää mitenkään siihen, mutta nää jotenkin näyttää ainakin silleen, että ei niinku karsasta tai silleen. Lempielokuva. No, en tiedä. Se on Hobbitti. Ja niin, nyt on Hobbitti. Montako myöhästymistä sulla on koulussa? XD. Minulla taitaa olla vaan koko koulu aikana jotakin 5 myöhästymistä. Ehkä vähemmän. Paljon KA koulussa, eli keskiarvo. Se oli 7.25. Onko nälkä? No ei tällä hetkellä ole, kun söi äsken. Tykkäätkö tanssia sunnuntaisin iltaisin klubilla ilman paitaa siemmalle samalla lattikolla ilman kaulahuivia? En. Milloin lopetat ton paskan? En minä tiedä. Onks Red Bull 5/5? Ei oo. Ootko homo? Hetero. Tykkäätkö lehmistä? Aina kaikkia nyt lehmistä tykkää. Mitä olet tehnyt, että sua disliketetään?
En minä vaan tiedä. Oletko saanut suosioa koulussa? No, vähän se juu, pakko myöntää. Alakoululaisilta ei kyllä niinkään. Lempikouluaine, se on Bilsa tai Kotsa. Milloin aloitit tupaamisen? Minkä ikäisenä? 12-vuotiaana, eli viime keväänä. Tuutko miitteihin tai YMS? No jos tulee siihen johonkin Tampereelle tai vastaan siellä oli, mutta en tiennyt silloin vielä mitään niinku YouTube-miiteistä. Ja jos niinku tulee tuohon Joensuuhun tai Lappeenrantaan tai sinne. Tykkäätkö raajuustosta? No, on se jotenkuten hyvää. Mistä keksit nimen Tomska? Mikä sun lempisuklaa? Entä lempimakkara? Voitko tehdä lauluvideon Timantit on ikuisia biistä? Joo. Sitten, no Tomska nimen mie keksin minun entisen kaverin kanssa Sakkelken. Kun se teki niitä videoita sinne YouTubeen, mitkä oli huonoja. Niin sitten kun mie tuli sen videoin, niin keksittiin minulle niinku nimi, niin siinä meni pitkä, että keksittiin Tomska. Ja lempisuklaa, onko se nyt ihan tuo tavallinen Fatseri sininen? Entä lempimakkara? En tiedä. Voitko tehdä lauluvideon Timantit on ikuisia biistä? En mie tai tehdä. Onko sul ADHD? Ootko homo? Miksi et noin läskiä? En kyllä usko, että oot seurustellut. Ei ole ADHDta. En ole homo, vaan hetero. Miksi oot noin läski? Koska sinä olet niin laiha. Ja en kyllä, no, olen kyllä. Milloin teit sen fanipostivideon? Valtio kysyy. Joo, minä olen lukenut se sinun kirje ja enkä ole tehnyt sitä fanipostivideota. Mutta se on kyllä tuossa seinällä. Mäkkivaiheeseen. Mitä mieltä oot Subween safkasta? Ootko yrittänyt iskeä muijia? Ootko sanonut muijalle moi? Ootko hyvä koulussa? Juu. Mäkkivaiheeseen. Joo, siihen minä voisin vastata, että molemmat on ihan ok. Mäkissä on käynyt viimeksi varmaan 3 vuotta sitten ja Hesessä 2 vuotta sitten. Ja Subween tää ruoka ihan hyvää. Muuten silloin kun yksi minun kaveri oli voittanut jostakin kilpailusta 180 senttimetrisen subin, niin se kutsui miut ja pari muuta kaveria sinne, niin sitten kyllä oli rajut pieskat. Hei, milloin seuraavat? Niin. Ootko sanonut, tai ihan sama. Ootko yrittänyt iskeä muille? Ajattelitko ikinä lopettaa kanavasi? Ei sillä, että sun pitäisi, mut tulevaisuudessa. En tiedä, vaikea ajatella. Voitko tehdä pelivideota? Enpä tiedä. Ootko ajanut mopolla? En oo ajanut mopolla. Otetaanpas täältä vielä pari. Mikä meininki Nick Elis kysyy. Ihan hyvä meininki on. Paras limu. Harrastatko jotain? Mikä kone? No lempilimu on joku kokis. Harrastatko jotain vloggaamista? Mikä kone? Tää on oho, tästä alkaa tulla pitkä video. Vielä yksi kysymys.
Millä editointi? Voiko tehdä editointitutoriaalin ja montako ryövallasta syöt päivässä? Minä editoin tällä YouTuben videomuokkausohjelmalla ja ja minä syön 1, 2, 3, en osaa laskea. Mutta kiitos jos pidit videosta, muista tykätä jos pidit videosta. Taas näitä sekoiluja. Tilaa jos haluat. Seuraava video varmaan spessu ja som.